Morjens ja tervetuloa kanavalle. Tänään mennään katsomaan tuollaista valkoista rapattua taloa. Tää on yksityisalue ja mulla on lupa tähän. Tässä on tällainen vanhanaikainen porras tehty myllyn kivestä. Katsotaan, jos saadaan auki. Joo. Laitetaan ovi kiinni, niin ei tule niin paljon turhaa ääntä. Täällä ei ole sitten mitään sähköä tai mitään sellaista, niin pitää olla taskulamppu mukana. Ja tadaa! Tällä kertaa se on mukana. Monta kertaa se unohtuu multa. Tulee äkkilähtö. Täällä sitten säilytetään kaikenlaista tavaraa. Lumppuja ja leluja ja krääsää. Olisi paljon siivottavaa kyllä. Ja uskallan sanoa niin, koska tää kuuluu meidän perheelle. Katsokaa, tuossa on hieno vanha öljylamppu. Toi on hieno ikkunalauta, sinne mahtui varmaan ennen vanhaa monta kukkapurkkia. Niin ainakin minä laittaisin. Leluja ja vaatteita. Tietysti joskus on ollut kaksi ikkunaa tässä. Muutenhan tulee kyllä kylmä. Täällä on vähän synkkää, niin kamera ei oikein tykkää siitä. Purkataan tuonne kaappiin. Siellä ei ole tavaraa, mutta tuossa näkyy vanha seinä. Ja ylös asti. Ja tietysti porimatti. Aika paljon käytetty. Täällä on sitten keittiö. Ihana väri toi kaappi. Katsokaa tota. Jonkinlainen vesivaurio. Ei se monta vuotta enää kestä tuo. Tää hella on hieno. Mennäänpäs ylös kattomaan kanssa. Vanhoja tapettirulleja. Tää vaan varoa näitä portaita. Vanhoja portaita. Tässäkin on katto mennyt rikki.
Mulla ei ole tätä maailman parasta LED-lamppua kädessä. Sitä varten se on niin kummallinen tää valo. Kattoluukku tulee pian alas. En uskalla laittaa teitä sinne. Mutta noin paljon sinne näkyy. Aha! Taskulamppu meinasi jäädä sinne. Mennäänpäs kurkkaamaan kameraan. Vanhaa lumppua. Porkkalan säilyke Oy. Koulukirjoja ja joulukoristeita. Mennään tuosta toisesta ovesta, niin näkee paremmin varmaan. Tuossa on jonkinlainen vanha lehti. 58. Tai onko 53? 58. Vanhoja sähköjohtoja täällä komerossa. Metallia ja kangasjohtoa. Miksi molemmat on siellä? Kaksi sorttia. Tästä sitten näkee puutarha. Ei yhtikäs mitään. Tässä mitään. Ei mitään täälläkään. Käyttämätön polimatti. Anne. Täällä on takana sitten tällainen pieni salainen huone. Tänne en mahdu enää. Joskus lapsena niin pääsin tuonne nurkan taakse, mutta nyt en näe ollenkaan mitään siellä. Pelkästään tuollainen laatikko. Ja jokin kenkä ja hämähäkin seitti. Tuosta, kun se vesi on tullut. Hyväkkö. No niin, mennäänkö alas nyt sitten takaisin? Kiitos, että katsoit. Tykkää ja seuraa.
Tuostakin rupeaa tulemaan lunta ja vettä sisällä. Tuossa on lapsen saappaat. Noniin, lähdetään tästä nyt sitten eteenpäin ja kiitos kun katsoit. Nähdään ensi kerralla. Morjens!